videolla nurmien täsmälannoitusta ja tässä on varmaan monille tuttua asiaa, mutta on semmosiakin, joille tämä on täysin uutta ja moni luulee, että sinne peltoon pannaan vaan noita väkilannoitteita ja apulantoja ihan vanhaa tuntuman mukaan, että kun pappakin laittoi, niin mekin laitetaan nää. Ja tässä on tämmönen Amazonen Profis Hydro lannoitteen leviti, joka pystyy täsmälevitykseen. Hätkö levitetään tällä koneella. Aikaisemmin oli semmonen hinattava Amazonen merkkinen myös se, mutta siinä oli sen verran matalat renkaat, että tuonne lautasen alle ei sovi isompaa rengasta, niin kun niissä ei ollut vetua, niin keväällä ja vähän kosteimmissa olosuhteissa tahtoi olla ongelma, että ne renkaat ei alako lauttaamaan, kun oli 4 säkkiä kyytillä, eli 700 kilon säkkejä, niin ei enää pyörinyt se rengas, niin sen takia on nykyään nostolaitekone, kun traktorissa on kuitenkin isot renkaat, niin saadaan sitä kautta kantavuutta tuonne pellolle. Sitten tämä aina herättää kysymyksiä, että mikä tuo mä pömpeli tällä teillä keulassa on. Se on tuolla traktorin etunostolaitteeseen on valettu tuommoinen betonipuntti vastapainoksi, että kun tuolla kuitenkin on useampi 1000 kiloa tuolla peräänsä painoa, niin traktorin keula kävisi muuten kevyeksi. Lannoitus alkaa teoreettisesti jo vähintään 5 vuoden välein otettavista maanäytteistä, josta tutkitaan esimerkiksi tai pH, kalsiumi, fosfori, kali, magnesiumi ja muita. Että talvella toimistotyönä suunnitellaan tuo, mitä viljellään ja miten lannoitetaan, valitaan kasvit ja ravinnetarve kasvin mukaisesti ja lannoitus ja mitä apulantaa laitetaan ja millekin lohkolle ja lohkokohtaisesti määritellään joka ikiselle lannoitustaso. Viljelysuunnitelman jälkeen me käytetään tuommoista Yaran AdFarmia, millä satelliittiteknologian avulla optimoidaan typpilannoitus jokaiselle peruslohkolle tarpeen mukaiseksi. Ja siinä seurataan kasvuston kehittymistä tuolla satelliitilla ja sitten sen mukaan tehdään levityskartat, että ne on jokaiselle peltolohkolle oikea määrä tulee oikean paikkaan apulantaa ja mihinkä ei laiteta liikaa, että satopotentiaalin mukaan lannoitetaan. Ja tämän näköinen on se AdFarmi, millä me suunnitellaan lannoitukset, eli tuossa on yksi meidän lannoitettava lohko ja käytetään viime vuoden satotietoa, eli tuolla mitä tuumemmaksi on mennyt, niin sen kuulempi kasvu on ollut ja tuommoinen vaalia viheriämpi tai ruskea kohti menevä, niin siellä on ollut heikompi sato. Käytetään tätä viime vuoden, tämä on kesäkuun 6. päivä kartta, tuolla on justiinsa Rehuntevon kohdalla ollut pilvisiä päiviä, tai ei ole tullut sieltä satelliittikuvaa, niin käytetään tälle tätä siellä pohjana ja otetaan viljelysuunnitelmasta typen määrä ja valitaan lannoite. Pannaan sinne, näytti Suomeen Salpietari ja luodaan tuommoinen järjestelmän luotamisen karta, missä on erivärisiä pisteitä, eli paljonko tulee typpiä. Tuonne tulisi, missä on tumma piste, niin 139 kiloa ja aina vaan ruskia kohti mennään, niin menee vähempi. Eli tuommoisia 20 metriä kertaa 20 metriä on piste, mikä näyttää, että minkä verran siihen sitten levitetään. Ja sitten se luo tämmöisen kartaa. Eli mitä tummempi kohta on, niin siinä on ollut kovempi sato ja panostetaan niihin kohti, missä on ollut kovaa satoa. Ja missä on ollut vaaleampaa, niin se ei ollut niin hyvä kohta. Tällä voi myös luoda tuommoinen dokumentti siitä, että mitä on. Eli näkyy typpimäärä, lannoitemäärä täällä ja sitten näkyy vielä biomassakartta, että minkä verran on biomassaa siellä pellolla. Siirretään tiedot muistikortille tai muistitikulle ja sitten ne lajataan tänne isopuspäätteeseen. Se tekee sen tommoseksi iso XML-tiedostoksi ja se tuo sieltä tänne koneeseen. Sitten kun se on täällä koneessa, sinne tulee kaikki lohkorajat, se tunnistaa kaiken tuolta vipupalvelusta, eli tuommoista hallinnollisesta palvelusta. Kone jakaa tai sille kerrotaan siellä ohjelmassa maksimimäärä, mitä halutaan panna typpiä peltoon. Sen se vaatii, että traktorin katolla on tuommoinen DGPS-antenni, eli tarkkuusantenni, jotta päästään riittävän tarkkuuteen. Että ei riitä tavallinen GPS, vaan pitää ostaa lisenssiä hieman parempaa. Ja sitten tässä voidaan käyttää, että käytetään, jos ajetaan manuaalisesti tämmöistä reunalevitintä, että se ei mene tuonne pientareelle, eikä mehtää, eikä ojaa, eikä missään, vaan
se pysyy pellon puolella. Tässä myös tässä se automatiikka toimii, eli ei voi ajaa päällekkäin. Tulee vain yhden kerran joka paikka apulantaa, ja vaikka ei tulla ristirasti, niin sitä ei tule liikaa mihinkään kohti. Ja kuvataanpa hieman ajoa aikana, pannaan kone pyörimään. Mä voin vähän nyt heilua, kun samalla kuvaa kun ajaa. Ja sitten pannaan automatiikka päälle. Se nyt laittaa tuolla, se herjää tuolla, että reunalevitin on kytketty, että muistaa ottaa sitten kun ei enää kierrä tuolla pellon reunalla. Meillä on tuolla myös ajo-opasti, joka piirtää, että missä ollaan menossa. Mutta tämä nyt säätää automaattisesti sen pellon satotason mukaan sitä apulannan määrää. Eli nyt näkyy menee 444 tuohon kohti. Ja tuossa menee nyt toiselle lautaselle 222 ja toiselle menee 259. Eli se koko ajan säätää tuossa ajoaikana. Myös täällä iso opuspäätteessä olisi tuommoinen ajo-opasti, mutta nyt tullaan päisteeseen, niin se automaattisesti sulkee nuo levittimen lohkot. Tullaan tämmöiselle kiilaosalle, niin se osaa automaattisesti. Eli tässä näkyy nuo levityslautaset, mitä se heittää tuo lautanen, niin se osaa automaattisesti sitä kaventaa. Levityslautanen voidaan täältä myös manuaalisesti sulkea, että jos on vaikka joku kaivo tai joku muu kaivanto tai vesilammikko tai joku pellolla, että siihen ei haluta sillä hetkellä levittäkään apulantaa, mikä ei siellä levityskartassa näy, niin sitten se voidaan tuosta manuaalisesti sulkea päältä pois. Nyt taas lähti menemään apulantaa, 330 kiloa meni tuohon kohti ja se koko ajan säätää tuon kartan mukaan. Sitten tärkeä asia, mikä pitää muistaa sitten, että palsta saadaan levitettyä, niin on kuitata tämä pala ajetuksi. Meilläkin useampi henkilö ajaa näitä apulantoja, niin ei tule kahta kertaa levitettyä. Toki tämä pääte on sen verran viisas, että se tie huomaa, eikä anna levittää kahta kertaa samaa paikkaa. Näitä vastaavia täsmälevitykseen sopivia lannoittelevittimiä on myös muilla merkeillä. Meillä nyt se sattuu olemaan vain Amazonen. Meillä on ollut 2001 vuodesta asti lannoittelevittämänä Amazonen ja sillä linjalla ollaan menty ja tyytyväisiä ollaan oltu, niin ei ole ollut tarvetta vaihtaa. Tässä nyt kun pysähyttiin, niin vaakat näyttää nolla, eli se ei anna apulantaa, kun ollaan paikalla. Ja jos ajetaan tällä kilomäärällä, mitä koneessa on nyt 510 kiloa jäljellä, niin sillä voi ajaa 1,4 hehtaaria tai 607 metriä karkeasti. Ja tänään on levitetty 38 000 kiloa apulantoja ja kaikki on menty tällä täsmälevityksellä, että todennäköisesti tuo olisi huomattavasti suurempi tuo luku, jos ei ajettaisi noiden lannoituskarttojen mukaisesti. Sitten kaikesta jää dokumentti, mitä on levitetty, mihin on levitetty, minkä verran on levitetty ja kaikki. Ne pystytään ottamaan muistitikulle sitten ja kaikesta jää jonkunlainen dokumentti jäljelle.